No, tämä tuntui tämä suksien jalkaan laittaminen jo heti hankalalle, kun se lähti se suksi luistamaan sieltä. Tässä vuorohiihdossa niin oli ideana, että se on niin kuin sauvakävelyä, mutta sitten sitä lähdetään sitä potkua siitä liuuttamaan ja sitten se painon siirto puolelta toiselle. Liinu Hämäläinen näyttää tässä tämän yksipotkuisen tasatyönnön mallia. Mutta se ei mulla ollut ihan yhtä lennokasta. Se oli itse asiassa aika vaikeaa toi oikea rytmi löytää siihen. Sitten ilman sauvoja harjoiteltiin vielä tätä painonsiirtoa ja sitten sitä liukuu. Ja sitten lopuksi vielä harjoiteltiin oikeaa laskuasentoa, missä sauvat on tuolla takana ja polvet koukussa. Tämä hiihtäminen nyt sinun mielestä tuntuu hiihto? No ihan hyvältä. Että voisi lähteä toistakin kerran vielä vai? No joo, joo, käsiin no sattuu. No se niin on hirveä hiki. Joo, se on hyvä merkki. Hiki pitää tulla pitkään.